Hyvää iltapäivää minunkin puolestani ja minun aiheena on tuberkuloosin seulonta maahanmuuttajilla. Ja minä olen Hanna Soini ja toimin johtavana asiantuntijana THL:n terveysturvallisuusosastolla. Tässä esityksessä käsitellään ensin sitä, että mikä on tuberkuloosi, mikä on Suomen ja maailman tuberkuloositilanne. Ja sen jälkeen käydään läpi tuberkuloosin seulonta maahanmuuttajilla ja työntekijöillä. Ja seulontakäytännöt vaihtelee sen mukaan, että onko kyseessä pakolaiset ja turvapaikanhakijat, muut maahanmuuttajat vai sitten tartuntatautilain 55. pykälän tarkoittamat työntekijät. Ja ensiksi vähän yleistä tuberkuloosista. Tuberkuloosi on Mycobacterium tuberculosis -bakteerin aiheuttama yleisvaarallinen tartuntatauti. Tavallisin tautimuoto on keuhkotuberkuloosi, mutta tauti voi olla myös muualla elimistössä. Keuhkotuberkuloosin tyypillisiä oireita ovat pitkittynyt yskä, yskökset ja veriyskä. Tuberkuloosi tarttuu hengitysteitse, kun keuhkotuberkuloosia sairastava henkilö yskii, puhuu tai aivastaa. Mutta onneksi tuberkuloosi tarttuu aika huonosti ja vain pieni osa tuberkuloosibakteereille altistuneista saa tartunnan ja sairastuu tuberkuloosiin. Eli jos 100 ihmistä altistuu tuberkuloosille, niin heistä vain noin 30 saa tuberkuloositartunnan ja näistä vain 3 jossain vaiheessa elämäänsä myöhemmin sairastuu varsinaiseen tuberkuloositautiin. Mutta osalla tartunnan saaneista tauti voi jäädä elimistöön piilevään muotoon, joka voi aktivoitua myöhemmin jopa vuosikymmenien kuluttua tartunnasta. Tuberkuloosi on edelleen yksi maailman yleisimmistä infektiotaudeista ja maailman terveysjärjestön WHO:n arvion mukaan vuonna 2016 maailmassa tuberkuloosiin sairastui 10,4 miljoonaa ihmistä ja tautiin kuoli 1,7 miljoonaa potilasta. Ja tällainen tärkeimmille tuberkuloosilääkkeille vastustuskykyinen tautimuoto MDR-tuberkuloosi, sitä sairasti noin 500 000 ihmistä. Erittäin vaikea yhdistelmä on tuberkuloosin ja HIV-infektion yhteisinfektio. Näitä vuonna 2016 maailmassa todettiin noin 1 000 000. Ja tuberkuloosi on HIV-potilaiden yleisin kuolinsyy, niin että 40% HIV-kuolemista on tuberkuloosin aiheuttamia. Tuberkuloosi on myös yleinen lastentauti. Vuonna 2016 maailmassa noin 1 000 000 lasta sairastui tuberkuloosiin ja heistä 250 000 kuoli. Tautitapauksia on kaikkein eniten Aasiassa ja Afrikassa ja 2/3 tautitapauksista on todetaan seuraavissa maissa, joita ovat Intia, Indonesia, Kiina, Filippiinit, Pakistan, Nigeria ja Etelä-Afrikka. Meidän lähialueilla tuberkuloosi on yleinen myös koko entisen Neuvostoliiton alueella itäisessä Euroopassa ja tällä alueella erityisenä ongelmana on näille tärkeimmille tuberkuloosilääkkeille vastustuskykyinen MDR-tuberkuloosi. Ja tässä kuvassa näkyvällä kartalla näkyy tuberkuloosin ilmaantuvuus maailmassa 100 000 asukasta kohti ja mitä tummempi väri sinistä, niin sitä suurempi ilmaantuvuus sillä alueella on. Ja kuvasta näkyy, että koko Aasia ja Afrikka ovat käytännössä näitä korkean tai erittäin korkean tuberkuloosi-ilmaantuvuuden alueita. No, Suomen tuberkuloositilanne on kaiken kaikkiaan erittäin hyvä ja viime vuosina meillä on todettu vuosittain noin 200, vähän yli 200 uutta tuberkuloositapausta. Viime vuonna Suomessa todettiin 232 tapausta. Ja tuberkuloosin ilmaantuvuus Suomessa on 4,2 tapausta per 100 000 asukasta, eli olemme tällainen matalan tuberkuloosi-ilmaantuvuuden maa. Ja Suomi saavutti tämän tason vasta vuonna 2000. Kaikkein tartuttavimpia ovat keuhkotuberkuloositapaukset ja erityisesti sellaiset, joissa ysköisnäytteen värjäys on positiivinen. Ja näitä tapauksia viime vuonna Suomessa todettiin 58. Lääkkeille vastustuskykyisiä MDR-tuberkuloositapauksia todettiin 5 kappaleista, joista yksi oli tällainen erittäin laajasti lääkkeille vastustuskykyinen XDR-tuberkuloosi. Suomen tuberkuloosipotilaista noin 1/2 on suomalaissyntyisiä, iäkkäitä kansalaisia ja toinen puoli on sitten nuoria ulkomaalaisia.
Kaikkien tubipotilaiden keski-ikä viime vuonna oli 55 vuotta, tai niin, että suomalaissyntyisten potilaiden keski-ikä oli 72 vuotta ja ulkomaalaissyntyisten 33 vuotta. Lapsilla tuberkuloosi on Suomessa onneksi hyvin harvinainen tauti. Viime vuonna todettiin 5 lasta, joilla oli tuberkuloosi. Ja tässä seuraavassa kuvassa näkyy tuberkuloosipotilaiden alkuperät ja ikäryhmät Suomessa viime vuonna. Ja siinä vaaleamman harmaalla värillä näkyy ulkomaalaistaustaisten tuberkuloosipotilaiden määrä ja tummalla harmaalla suomalaistaustaisten. Ja käytännössä lähes kaikki alle 45-vuotiaat tuberkuloosipotilaat olivat ulkomaalaistaustaisia, kun taas lähes kaikki yli 60-vuotiaat tuberkuloosipotilaat olivat suomalaissyntyisiä. No sitten siirrymme tähän maahanmuuttajien tuberkuloosiseulontaan. Ja maahanmuuttajan kuuluminen seulonnan piiriin määritetään pääsääntöisesti THL:n maalistan mukaan, sen mukaan, että katsotaan, missä maassa henkilö on syntynyt ja mikä on sen maan tuberkuloosi-ilmaantuvuus. Ja maahanmuuttajien seulonta vaihtelee sen mukaan kyseessä, onko pakolainen vai turvapaikanhakija, muu maahanmuuttaja, tai puhutaanko tartuntatalain tarkoittamista työntekijöistä. Pakolaisten ja turvapaikanhakijoiden ryhmään kuuluvat kaikki kiintiöpakolaiset ja kaikki Suomesta turvapaikkaan ovat henkilöt. Ja näille ryhmille seulonnan järjestää vastaanottokeskus ja seulontaan osallistuminen on vapaaehtoista, mikäli henkilöllä ei ole mitään tuberkuloosiin viittaavia oireita. Käytännössä kuitenkin lähes kaikki pakolaiset turvapaikanhakijat osallistuvat tuberkuloosiseulontaan. Muita maahanmuuttajia ovat esimerkiksi opiskelijat, työntekijät, perheenjäsenet ja adoptiolapset. Ja näiden väestöryhmien seulonnan järjestää kunta, opiskelijaterveydenhuolto tai työterveyshuolto. Ja tässäkin seulontaan osallistuminen on vapaaehtoista oireettomille henkilöille. Ja sitten viimeisenä kohtana tulee tartuntatautilain 55 pykälän tarkoittamat työntekijät, jotka ovat sosiaali- ja terveydenhuollon työntekijöitä tai alle kouluikäisiä lapsia hoitavia henkilöitä. Ja näille tuberkuloosiseulontaan osallistuminen on pakollista. Ja kohta käyn tarkemmin läpi kaikkia näitä seulontakäytäntöjä. Pakolaisten ja turvapaikanhakijoiden tuberkuloosiseulonnan kohteena ovat kaikki korkean tuberkuloosi-ilmaantuvuuden maista tulevat henkilöt. Eli korkeasta ilmaantuvuudesta puhumme silloin, kun henkilön syntymämaan tuberkuloosi-ilmaantuvuus on vähintään 50 tapausta per 100 000 asukasta. Eli noin 10-kertainen Suomen omaan tuberkuloosi-ilmaantuvuuteen verrattuna. Ja tämän lisäksi seulontaan osallistuvat konfliktialueilta tai pakolaisleireiltä saapuvat henkilöt riippumatta siitä lähtömaan tuberkuloosi-ilmaantuvuudesta, esimerkiksi Irakista tai Syyriasta saapuvat henkilöt. Tämän ryhmän seulontatutkimuksia ovat alkuhaastattelu, keuhkoröntgenkuva ja alle 7-vuotiaille lapsille, jotka eivät ole saaneet BCG-rokotusta, niin voidaan tehdä IGRA-testi, joka on verinäytteestä tehtävä tutkimus, jolla todetaan, onko lapsi altistunut aiemmin tuberkuloosille vai ei. Seulonta noudattaa sosiaali- ja terveysministeriön ohjetta ja seulonnat järjestetään vastaanottokeskusten kautta. Ja muiden maahanmuuttajien tuberkuloosiseulonnan kohteena ovat sitten kaikki muut tänne muuttavat maahanmuuttajat, jotka saapuvat erittäin korkean tuberkuloosi-ilmaantuvuuden maista. Ja tällöin käytetään ilmaantuvuusrajana syntymämaan tuberkuloosi-ilmaantuvuutta 150 per 100 000 asukasta. Ja sellaiset maahanmuuttajat, jotka tulevat tänne yli 3 kuukauden ajaksi. Ja näitä ovat esimerkiksi opiskelijat, työntekijät ja adoptiolapset. Seulontatutkimukset koostuvat alkuhaastattelusta ja keuhkoröntgenkuvasta. Seulontaa olisi tarkoituksenmukaista tehdä mahdollisimman nopeasti sen jälkeen, kun henkilö saapuu maahan, mielellään 2 kuukauden sisällä siitä, kun saavutaan maahan, tai siitä, kun henkilö ensimmäisen kerran ottaa yhteyttä esimerkiksi tulevaan opiskelu- tai työpaikkaansa. Seulonta tehdään THL:n ohjeen mukaan. Keuhkotuberkuloosin varhainen toteaminen ohje maahanmuuttajien terveystarkastuksista. Ja maahanmuuttajien yhteystiedot seulontaan kutsumista varten on mahdollista saada väestötietojärjestelmästä.
Ja seuraavaksi puhumme tästä tartuntatautilain 55 pykälästä, eli terveydentilan selvitys hengityselisten tuberkuloosista työtehtävää varten. Työnantajan on vaadittava työntekijältä selvitys siitä, että hän ei sairasta hengitysteiden tuberkuloosia, jos on perusteltu syy epäillä, että henkilö voisi tuberkuloosia sairastaa, ja hän työskentelee sellaisissa työtehtävissä, joissa tartunnan leviämisen seuraukset ovat tavanomaista vakavammat. Tämä selvitys vaaditaan myös harjoittelijoilta ja muilta henkilöiltä, jotka toimivat työpaikalla ilman palvelussuhdetta. Ja selvitys on annettava ennen palvelussuhteen alkamista. Ja perusteltu syy on pitkäaikainen tai toistuva oleskelu maassa, jossa tuberkuloosi on yleinen tai muu erityinen altistuminen tuberkuloosille. Ja ennen kuin työntekijä on esittänyt tämän selvityksen, niin hän ei saa toimia sosiaalihuollon tai terveydenhuollon toimintayksiköissä tai alle kouluikäisten lasten hoitotehtävissä. Ja katsotaan tarkemmin sitten, keitä nämä työntekijät ovat, joita tämä terveystarkastus koskee. Niin se koskee kaikkia sosiaali- ja terveydenhuollon työntekijöitä sekä alle kouluikäisiä lapsia hoitavia henkilöitä, jotka ovat syntyneet erittäin korkean tuberkuloosi-ilmaantuvuuden maassa, ja tässä siis ilmaantuvuusrajana se 150 per 100 000. Mutta jos henkilö hoitaa vastasyntyneitä, niin sovelletaan matalampaa ilmaantuvuusrajaa, joka on tämä korkea tuberkuloosi-ilmaantuvuus 50 per 100 000. Sen lisäksi tämä selvitys koskee muita henkilöitä, jotka ovat oleskelleet näissä erittäin korkean tuberkuloosi-ilmaantuvuuden maissa vähintään vuoden, tai työskennelleet vähintään 3 kuukautta terveydenhuollossa edellä mainituissa maissa, tai hoitaneet missä tahansa maassa tuberkuloosipotilaita, tai muuten altistuneet läheisesti tartuttavalle keuhkotuberkuloosille. Tämä selvitys koskee myös harjoittelijoita, jotka toimivat työpaikalla ilman palvelussuhdetta, sekä lyhytaikaista työskentelyä, jopa muutaman päivän mittaisia työskentelyjaksoja. No miten tämä 55 pykälän terveystarkastus tehdään? Työterveyshuolto, opiskelijaterveydenhuolto tai kunnan terveyskeskus järjestää tarkastuksen ja tarkastettavalle henkilölle se on aina maksuton. Se tehdään ennen työtehtävän alkamista, koskee vain uusia työntekijöitä eli tällä hetkellä palvelussuhteessa olevia työntekijöitä ja harjoittelijoita ei tarvitse ryhtyä seulomaan. Ensin haastatellaan ja haastattelussa selvitellään syntymämaa, missä muissa maissa henkilö on oleskellut pitkään, missä maissa hän on työskennellyt työterveydenhuollon tehtävissä, onko hoitanut aiemmin tuberkuloosipotiloita tai onko itse tai lähipiiri sairastanut tuberkuloosia ja onko tuberkuloosiin viittaavia oireita. Ja haastattelun yhteydessä on myös tärkeää antaa informaatiota tuberkuloosista ja oireista, jos niitä myöhemmin ilmenee. Ja keuhkojen röntgentutkimus tehdään tarvittaessa haastattelun perusteella. Ja seuraavassa kuvassa tarkemmin perusteita silloin, milloin se ainakin on tarpeen. Haastattelun ja keuhkokuvan perusteella tehdään päätös siitä, voiko henkilö aloittaa työskentelyn kyseisessä työtehtävässä. Ja kun henkilö vaihtaa työpaikkaa, niin uuden työsuhteen alkaessa tarkastus uusitaan, mikäli edellisestä tarkastuksesta on kulunut yli 2 vuotta. No milloin sitten se keuhkokuva on tarpeen? Keuhkokuva on tarpeen aina, jos henkilöllä on mitään tuberkuloosiin viittaavia oireita. Hän on aiemmin sairastanut tuberkuloosin, hän on työskennellyt tuberkuloosipotilaiden parissa tai hänellä on ollut joku muu läheinen kontakti tuberkuloosipotilaaseen. Ja aina kun työntekijä on menossa työskentelemään vastasyntyneiden parissa, niin keuhkokuva on syytä ottaa. Ja nämä kaikki edellä mainitut ohjeet ja lisätietoja tuberkuloosista löytyy seuraavien linkkien kautta. Ja päätän esitykseni tähän kuvaan, jossa näytetään, että minkälainen on tyypillinen tuberkuloosipotilas Suomessa. Se on joko iäkäs suomalaistaustainen henkilö, joka on saanut tuberkuloositartunnan lapsuudessaan. Tällöin tuberkuloosi on tyypillisimmin keuhkotuberkuloosia ja lääkeresistenssi on harvinaista, eikä kontakteja ole paljon.
Ja uutena ryhmänä ovat nämä nuoret maahanmuuttajat, jotka useimmiten ovat saaneet tartunnan syntymämaassaan, mutta tuberkuloosi voi heille tarttua myös Suomessa. Tauti voi olla myös keuhkojen ulkopuolella, lääkeresistenssi on yleisempää ja usein tartunnan jäljitettäviä on suuren ystäväpiirin kautta paljon. Kiitoksia.